Eli tässä jaksossa me tehdään kaikki ikkunat ja noin ja kai toi Toni tekee niinku ton lehmäpaikan tai ton missä on lehmiä ja noin. Ja Toni on justiinsa meillä, niin se puhuu tossa mun vieressä sitten niin, mutta kyllä se ääni varmaan pitäisi kuulla. No. Onko sulla luit? On 8. Okay. Tuut käymään täällä. Anna jo. Onko se tässä? No. Ota siitä. Mä ainakaan tarvii. Koittaakin tuo lehmä. Oho. Santti vittu samaan aikaan. Oho. Mulla lähti vähän hiiri heittää. Pitäis varmaan tehdä lapiokin. Niinpä. Kuulen zombin ääntä. Hui saatana. Mene sinne, jos pysyt siellä. No niin, ja eipäskin voi. No anteeksi. Nyt turpaki. Niin mitä sä just sanoit? Jää pääsyä. Tee sellainen tasainen kohta sitten. No en. Ja sitten. Ei tossa. Ja muuten mulla on uusi mikkikin sitten, että tällainen Turtle Beach P11 oliko? Joo. Kuinka paljon Toni tätä hiekkaa tarvii, että saadaan tehtyä koko ikkunat? No jos me tehdään ne paksut ikkunat, niin Ei varmaan tehdä paksuja ikkunoita, me tehdään paneeleita. paljon sulla ei oo? Stäkkiä. Stäkkiä ainakin. Ja justiin. Mutta vielä vähän se. No. Riittääköhän? Joo. Ja Toppe ei tullut tähän jaksoon mukaan. Kyllä se varmaan tulee seuraavaan jaksoon. Töissä. Ui vittu. Pitäis varmaan mennä kaivoksessa käymään. Tai jotain. En mä kyllä tosta lähde alaspäin. Jaa. Käyn tonne kaivoksessa. Nyt loppu se piereskely. Vittu. Aha. Hyi vittu. Okei. Onko se saanut Toni sitä jo tehtyä jonkun verran? Se jonkun verran saanut tehtyä. Rauta. Mintiksi. Täällä on pimeät. Mainaamassa. Mä haen vähän kiveä. Tarvin sitä. Tuun takas ylös kyllä, mutta... Jaa, sä teet tällaisen. Teet joku aidat tohon ympärille, ettei sinne vaan pääse mikään niin helposti. No varmasti. Miksi et? Just hyvä. Tässä tekstuuripäkissä nämä lasit ei oo kyllä mitään maailman mahtavia. No. Mutta näistä ei näe läpi. Näkee. Eipäs näe. Kato nyt. Joo. Kyllä pitää nähdä läpi. No niinpä. Sitä vähän mäkin ajattelin. Vois varmaan... Niin. Joo, mä ainakin voin. Varmaan jossain vaiheessa ehkä vai en mä ainakaan vielä. No.
Sangerasi. Kyllä varmaan ehkä lisää tarvii. Kyllä varmaan nuo koolit riittää. Ehkä. Pitää me hakea kipuuta vähän se. Mulla on täällä puut. Oho, oli mullakin vähän se, mutta tarvii lisää. Eiks tässä sit ollut? Siinä. Jos Jero tehtäis sellaista, niin jaksis sauna. Sauna? Niin. Varmaan, tai sitten joku. En tiedä. Tuolla olisi savea aika paljon pohjassa. Juu, niin taitaa. Tässä on muuten pamahti viime jaksossa se vitun creeperi. Tän pari kertaa, mutta... 2. Niin. Tää jes. Oho, Onko se mitä peitetty on? just peitin sen. No mitä vittua? No vittu voi noin pahasti feilata koko ajan. Oh. Noin. Meillä on nyt puliina. Mulla oli ihan tuu hakee. Ei. Ei sit, ei väkis. En anna. Mä tappaa nää loput lehmät. Mitä täällä? Tuli täällä lampaat. Hei, tapaan ne. Ei, et tapaa, kun me lisäännytetään niitä. Älä nimmätä vaikka. Jerry. En oikeesti. No takaspäin. Tossa on just 2 mustaa. Längellä. Tänne vaan pitää pistää jotain työkaluja. Ei työkaluja, jotain hienoja juttuja sitten talon sisälle. Niin mä tän tässä jaksossa hakee ne punkki. Mä voisin kyllä ehkä hakea ne. Näeks ne? Onks ne tuolla? Voi näyttää. Ootko tonne sisään? Ootko se ollut tästä ikkunasta? Mulla on nukko mappila. Mutta onks ne siellä päin? Joo, siellä päin. Mulla ei näy ihan niin kausi. Melkein. Pitää tässä toinen lammaspaikka. Tee se. Se tulee tähän viereen. Vittu, täällä on paljon lehmiä. Tapa ne kaikki. Mut et lampaita. Joo. Ui, helvetti mikä lagipiikki. Vittu ne kuoli. Ei oo ruokaa. Täällä on muuten tonni lampaita. Joo, ne puhuu. Minkä värisen? Kait valkoinen, jos mä oikein näin. Joo, tossa. No sit mä tapan sen. Joo. Mitä vittua tää vähän nyt pätkii? Mä en kyllä löytänyt niitä pumpkineita, mutta ihan sama mulla. Saan kumminkin täältä ruokaa. Täällä on possu. No ei niin muuta kuin safkaa. No niin, nyt on, saatais ainakin yksi sänky. Anteeksi. Tänään lampaa. Mitä bää? Kuka on homo? Nää. Ne ei ääntele noin. Ainakaan Minecraftissa. Hiljaa. Kuole. No niin. Meidän lampaat ei saa räjähtää. Ai niin, täällä oli muuten zombeakin. Kripa. Tänne. Tuutko sä haastaa mukaan riittää? Tuuppa Sinä lehmä Oi, siellä. saa pois. Kuule. Kenet? Creeperin päin. Mr. Creeper. Missä Se on herra Creeperi. Siis minun koneessa lampas. Saakas. En mä ainakaan löytä niitä pumpkineita. Joo, no mä menen. No vestakin jossain vaiheessa.
lehmä tyhmä. Se saatte just... Tuossa on muuten skeletoni. Tapan sen. Joo, mä ihmettelin kuka hakkas. Mä sain Joosipyssy sillä. Joo, hyvä. Kato. Mihin se meni? Mihin se Joosipyssy meni? Mun perseeseen. Joku oikeesti. Mitä vittua? Se meni just paskaksi tai jotain. Häh? Oota mä syöit. Missä sä oot? Mulla on ihka. Missä sä oot? Täällä. No en minä näe noitten asian. En mä näe noitten läpi. Äidiks kaikki? Mulla jää vielä itsellä. No niin. Ne kumppi niitä, onko ei tekään muista. Eikö sunkaan löytynyt? En. Menepä itse etsimään. Ei se nyt tuolla päin ole. Mä muistan että Nää riitti. Tee muuten sängyn. ei tuolla ne puuhkelit, mä löysin. Täällä on monstereita lähellä. Missä? Missä on monsteri? Täällä on valkoinen lammas, mä käyn tappaan sen. Yköisestä. Paha. Yköisestä osuu ja Ui vittu, creeperi. Oi vittu, mä lensin kauas pois. Ui vittu, toinen creeperi. Oi shit. Holy shit. Mitä zombilla on dirtti kädessä äsken? joo, niitä voi olla vaikka passalla. Bugaa. Oho. Pieni lagipikki tuli, sorry. Oh shit. Tuolla on korkealainen purkki, niin tuolla. Täällä on tasan kolme. Joo, täällä on vaan sikoja. Joo, vähän ja ton takia kato tuolla on creeperi tuolla sun lehmäpaikassa. Joo, se kuolee sieltä heti. Ei se kauan siinä oo. Myö chestit, pistä Lisää vaikka chestin kineitä ja... tohon noin. Ja lasiakin yli vähän se. Eiks tää ollut täältä? Ui saakeli, näkyy vaan kädet. Odottakaa sekunti. Takaisin. Enderpearle. Missä Toni sä luusat? Täällähän mä... Tässä varmaan tehty. Mä en tiedä vittiinkö tulla sinne taloon, mutta tuossa on parit zombit. Juokse sisällä. Niin teen! Turvallinen talo. No jep. Aika on chesti. Ai mun lammaspaikassa käsittää, no ei oo. Se oli siinä vieressä.
Tää vähän mäki. Ja mihin se katos? 4 punkkia. Mäkin pistän kaikki tonne. On meillä aika paljon kamoja. Mä tarvin ton. Ja ton. Miksi on muuten... Nyt mä teen nämä. Meittekään. Miten tällaisia hienoja juttuja? Mä tein Miten ne teet? kaikki. Ja sitten voitais pikkuhiljaa lopetella. Jep. Pistetään vaikka tolen pamppakin nyt. Oota. Mitä sä teet? Teen itselleni kaikki. Niin, kattokaa, mulla on hieno uusi skinikin. Siinä lukee SS. Sinisorsat. Mihin ne mun housut meni? En tiedä. Anna ne tänne. Mikä? Noi housut. Ei. No mutta eiks tää jakso ollut tässä? Juu, moro. No moi.